Kun menet tosta käännet tuohon kasvien ympätoitus kikadulle, niin tuossa istuu hetken matkan päässä tyyppi, joka on niin seis. Tai semmoitaan vappu rentoudessa, että kansi tarkistuu. Sitten voisi joku saada oikealla pukumiehen edessä. Mä en tiedä kumpi on hämmentänyt, että teet uhattuna tappaa. Ja sit se meni sillä lailla, että oli joku teiniporukka. Sillä joku teiniporukka niin tämmöisessä ringissä, niin me ollaan nyt. Mä, mä en muista, kävelikö mä sit läpi vai kävelikö mä vierestä. Mä sanoin niin tällä vaan, että hyvää illatkoa teille. Ja se on ollut semmonen iloinen huumala. Mutta joo, hyvää illatkoa, nähdään. Ja toivon teille niin hyvää päivää. Hyvää morjes. Ja vaikka mä tunnen niitä. Mm. Ja sit jossain tässä näin, niin se yksi jätkä juoksee mut kiinni. Sillä tällä näin. Hyväksy vittu. Hei. Sä sanoit, haluat puukata. Pistää kädet takataskuun täällä. Sitten vaan, että mulla alkaa se pelko rupeaa nousee. Se oli nyt ei enää täällä hyvä juttu. Tommi on sillä vierellä. Joo. Ja sit mä siinä tilanteessa, kun mä lähestyin sitä, niin mä oon sillä, että nyt mä joudun taistelemaan mun hengestä. Taistelemaan. Se on vissiin tässä se eeppinen taistelu, mä kuolen tai mä elän. Tommi kuppi kuolen. Ja sit Terminaattori kännejä. Ja sit sillä hetkellä, kun mä luulen, että nyt tapahtuu jotain, niin se toveri juoksee se kiinni ja tuu pois. Ei älä nyt, ei nyt, ei tänään. Ei tänään. Mitä opetat tänään? En edes tiedä, oliko siinä sitä puukkaa, mutta se sano. Niin. Ja se on ihan pelottavaa. Se on ei Helsingissä, se on Trollossa on tänne. Etelä-Pohjanmaan kasvattajana, niin minä en törnyt täällä koskaan oppilaiden baarissa. Joo. Niin väkivaltaa tai mitään muutakaan. Jostain syystä. Ei kumettu, kun se on tuo letti, koska silloin kun me tultiin Rolloon, niin silloin, koska mulla oli silloin se pitkä tukka. Ja sit me mentiin johonkin baariin, niin siellä rupesi nää rokkarit huutaa, että hei Oasis tukka, mene takas Nadiin. Tota mä en oo ikinä kuullu. Oasis tukka, mene takas Nadiin. Sinne laurattiin se Snadille, mä oon sellainen, että tää niinku hyvä läppä tää. No, tässä nyt on nähty kaikennäköisiä demonisia heräämistä. Ei, nimenomaan heräämistä. Niin se Robin Williamsin leffa, sä oot kooma. Sit sä heräät. Sille heräämisiä, kun ne kooma ihmiset herää yhtäkkiä, rupee puhuu ihmisille. Ja sit se on no, oon ajatukset menee niin outoja rataja tänne. Oh,